No niin, me tehdään normaali esittely ja maisteluvideo. Ekana temppukarkkeja. Et saa. Maustin. Oho. Miten paljastan? No niin kun mä saan tällaisia, mun on pakko tehdä näin. Täällä on siis jotain ihme jauhetta sisällä. Perus. Tää on muovia vähän. Se oli yksi juttu, jota vähän niinku heti maistaa. Sitten seuraava juttu, pitääkö laittaa uusi. 10/10. Muuten arvostellaan myös. 1/10. Mä en tiedä mikä tää on. Se on joku kipeä neste. On niinku sinä. Mercedes. Hyi, kato. Kato. Näyttää hyvältä. Mä en siis ole vieläkään syönyt tätä edellistä. Kun sä et ole syönyt sitä vielä, niin mä otan vielä vähän. Juu. Mitä? Anna se just se. Roskapussiko tää on? Laitatko se sunkin? Tää on hyvä. Tiedätkö, mä nielsin se heti, kun mä laitoin sen mun suuhun. Tai niinku tälleen. Niin se silleen tuli vähän outo. Ja täällä on myös juttu, mitä vaan toi testaa, koska... No niin, sä voit testata sen nyt.